Hei, olen Heimo Siivonen ja toimin Mukanetin vertaisohjaajana. Tämän videon aiheena on Android-puhelimen varmuuskopiointiasetukset Google-tilillä. Android-puhelimissa on erilaisia tapoja tehdä puhelimen varmuuskopiointeja pilvipalveluihin. Näytän nyt, miten se tehdään Google-tilille. Esimerkki puhelimena on Samsung Galaxy S10e-puhelin, jossa on Android 12-versio. Avataan puhelimen asetukset-näyttö. Puhelimen merkistä ja mallista riippuen varmuuskopiointikohta voi poiketa esimerkistäni. Tässä puhelimessa napautetaan kohtaan Tilit ja varmuuskopiointi ja Google Drive-kohdassa kohtaan Varmuuskopioi tiedot. Tai vaihtoehtoisesti kohdassa asetukset napautetaan kohtaan Google-palvelut ja edelleen kohtaan varmuuskopiointi. Molemmilla tavoilla avautuu sama varmuuskopiointinäyttö. Google-tilillä on ilmaista tallennustilaa 15 gigatavua. Lisätilaa voi hankkia maksua vastaan. Huomioitava on, että samassa tallennustilassa on puhelintietojen lisäksi Google Kuvat, Google Drive ja Gmail sähköpostitiedostot. Kun halutaan ottaa automaattinen varmuuskopiointi käyttöön, laitetaan Google One varmuuskopiointi päälle. Oletusasetuksena on, että laite pitää olla epäaktiivinen ja latauksessa sekä Fifi-yhteydessä. Lisäasetuksissa voidaan määritellä, että varmuuskopiointi tapahtuu mobiilidatalla. Määritys pitää ottaa käyttöön, jos Wi-Fi-yhteyttä ei ole saatavilla. Napauttamalla kohtaan Varmuuskopioi nyt voidaan kopiointi aloittaa välittömästi. Ensin kannattaa kuitenkin määritellä, mitä varmuuskopioidaan. Napautetaan kohtaan Valokuvat ja videot. Tässä laitetaan valokuvien ja videoiden varmuuskopiointi päälle tai pois. Napautetaan kohtaan varmuuskopiolaatu. Valitaan haluttu tallennuksen kuvalaatu napauttamalla. Napautetaan kohtaan varmuuskopioi laitteen kansiot. Kamerakansio kopioidaan automaattisesti ja valitaan erikseen muut kopioitavat kansiot. Napautetaan kohtaan Google-tilin data. Valitaan, mitkä tiedot halutaan kopioida ja synkronoida tilille. Napauttamalla kolmen pisteen kohtaan voidaan synkronointi tehdä välittömästi. Kun varmuuskopiointi tehdään ensimmäistä kertaa, voi se kestää useita tunteja. Kopioinnin eteneminen näkyy ilmoituspaneelissa. Kuvien ja videoiden kopioinnin edistymistä voi seurata napauttamalla Google-kuvaketta, sitten Kuvat-kuvaketta ja yläkulman profiilikuvaketta. Tässä nähdään, montako kohdetta on vielä kopioimatta. Lopuksi näkyy varmuuskopiointi valmis teksti. Varmuuskopioidut ja synkronoidut tiedot ovat nyt käytettävissä kaikilla laitteilla, joihin kirjaudutaan samalla Google-tilillä. Tiedot ovat myös palautettavissa vanhaan puhelimeen tai uuteen laitteeseen. Seuraathan Mukanetin YouTube-kanavaa jatkossakin.